900. Ota relaksantit. Mä voisin kaahata Aston Martinilla tai rakastella Chewbaccaa Millennium Falconissa, mutta mä vaan juoksen tälle paikasta A paikkaa A. Onko sä päässyt jo liikkeelle? Rollaattorilla mä täällä kolistelen. Ehditäänköhän me näkee ennen kuin jompikumpi meistä kuolee? Mulla on suunnitelma. Mä tuun sun luo. Oot sä tosissas? Mä en oo koskaan ollut näin tosissaan. Herää, kuva sun kuvasi henkiin herätä. Yltä, syöksä ja hengissä kulje. No niin, vammanen. Sit sä annat meille pankkikortin tunnukset ja sit sä pääset menemään. Liikulla laulaen lävistä kuolemaa. Tule, ole Jumala. Sä oot kyllä ihan hauska jätkä. Niinku vammaiseksi. No niin, vammaiseksi. Mä ehdotan nyt jotain, mikä vois muuttaa sun unet aika kosteiksi. Katso Titanic. Sirpa,